Ootko noita vai nainen? Taju en, en, en. Kuka oot? Mä hulluks tuun. Sä poltat mut kuin kuivan puun. Ota mut tai häivy pois. Kiduttaa et pahemmin vois. Olen mies ja tahdon sua. Syy on sun, miksi kiusaat mua? Taikasi tuo, vanki on, etkä armoa suu. Noita vai nainen? Noita vai nainen? Ootko noita vai nainen? Taju en, en, en. Sen mitä teet, teet harkiten, on vartalo. Noita vai nainen? Ootko noita?